toiminta on sujunut oikein hyvin ja huomattiin jo heti siinä alkuvaiheessa, että liikennemäärät vähenivät ihan radikaalisti ja ratkaisevasti. Ihmiset on noudattaneet alusta pitäen rajoitteita hyvin ja huomaa, että kaikki ovat miettineet jo ennakolta, että onko se liikkuminen välttämätöntä vai ei. Ja tämähän huomaa siitä, että sitten Uudenmaan rajalta käännytettyjen ihmisten määrä on ensimmäisen viikonlopun jälkeen ollut vain alle prosentin siitä liikennemäärästä. No, liikkumisrajoitukset on voimassa nyt 19.4. asti, eli vielä pari viikkoa. Ja me olemme nyt poliisihallinnossa muuttamassa valvontaa hieman sillä tavoin, että pääteillä edelleen tulee olemaan kiinteitä valvontapisteitä, mutta eritoten sitten pienemmillä tieosuuksilla tullaan siirtymään enemmän riskiperusteiseen valvontaan ja tämmöiseen liikkuvaan valvontaan. Ja lisäksi entistä enemmän hyödynnetään tekniikkaa, niin rekisterikilpien lukulaitteita kuin liikennevalvontakameroita kuin droneja siinä valvonnassa. No, varmaan niin, että joissain tapauksissa ihminen siirtyy Uudenmaan alueelta pois ja huomaa, että poliisi ei kysynytkään, että millä asioilla ihminen on liikkumassa. Eli varmaan osittain valvonnan voi näyttäytyä siltä, että valvontaa ei tehdäkään, mutta täytyy muistaa, että ensisijainen syy tietysti näille rajoitteille on se, että vältetään koronaviruksen leviämistä Uudeltamaalta muualle Suomeen ja huolehditaan siitä jatkossakin, että liikutaan ainoastaan silloin, kun se on välttämätöntä. Että tarkoitus ei ole puikahtaa poliisin valvonnan ohitse eikä välttää sakkoja, vaan todellakin rajoittaa liikkuminen vain niihin välttämättömiin tilanteisiin. No, poliisin tehtävät on viime viikkojen aikana kaiken kaikkiaan hieman vähentyneet. Se näyttäytyy poliisin esimerkiksi hälytystoiminnassa sillä tavoin, että kotihälytystehtävät on lisääntyneet, mutta hälytystehtävät julkisilla paikoilla, yleisillä paikoilla on vähentyneet. Valitettavasti, kun ihmiset ovat enemmän kotona ja neljän seinän sisällä, niin silloin lisääntyy helposti myös alkoholin käyttö ja kotiväkivalta lisääntyy siinä samassa yhteydessä. Mutta muutoin, kuten totesin, niin poliisin tehtävämäärät on hieman laskeneet. Rikostilastoissa tämä näkyy samoin poliisin vastuulla olevissa lupapalveluissa ja siellä hälytystoiminnassa. Tieliikenteessä tietysti nyt on valvontaa suoritettu kovasti eritoten Uudellamaalla. Sielläkin tehtävämäärät on vähentyneet, mutta valitettavasti rattijuopumukset ovat samalla lisääntyneet. No, viimeisen parin viikon aikana poliisin tietoon tullut rikollisuus on hieman vähentynyt. Tämä varmaan liittyy esimerkiksi siihen, että kun rajat on kiinni, niin tämmöinen liikkuva omaisuusrikollisuus vähenee. Nyt on ollut selvästi havaittavissa, että esimerkiksi mökkimurtoja on ollut vähemmän kuin vastaavina aikoina aiempina vuosina. Sitten taas toisaalta semmoinen valitettava ilmiö on noussut esiin, kun koronaan liittyvät erilaiset petokset ja huijausepäilyt. Monenlaisilla eri keinoilla, eritoten vanhoja ihmisiä, yritetään nyt koronavarjolla huijata. Ja muistuttaisinkin, että terve epäilys on tässäkin suhteessa se paras suoja erilaisilta huijauksilta. No, poliisilla alkaa tänään erityisesti nuorille suunnattu kampanja, jonka nimi on Kokoontukaa verkossa.
ja näyttäytyyhän tämä tilanne toki sillä tavalla, että kun ollaan etätöissä ja etäkoulussa ja harrastukset on vähentyneet ja sosiaalinen kanssakäyminen on rajoittunutta, niin se näkyy valitettavasti niin, että nuoret sitten vielä aiempaa herkemmin kokoontuvat isoissa ryhmissä ja sitä kautta sitten pyrkivät saamaan ne tarvittavat ja haluamansa ihmiskontaktit. Ja muistuttaisin nyt kaikille, että yritetään vielä jaksaa tsempata ja pysyä kotona ja pienemmissä ryhmissä, ettei koronavirus leviäisi. Ja tietysti myös vanhemmilta toivon sitten opastusta sen suhteen, mitä nuoret voivat tehdä ja miten he voivat osaltaan koronaviruksen leviämistä estää. No tosiaan liikkumisrajoitusten valvontaa jatketaan poliisin toimesta ja ensi yönä, eli perjantai- ja lauantain välisenä yönähän tulee voimaan sitten ravitsemisliiketoimintaa koskevat rajoitukset ja sitäkin poliisi tulee valvomaan tulevien viikkojen aikana osittain teemavalvontana ja osittain muun valvonnan yhteydessä. No itse asiassa juuri tänään vaihdettiin kuulumisia muiden pohjoismaisten kollegoiden kanssa ja kyllä se tilanne hyvin samanlaiselta näyttäytyy kaikkialla. Poliisilla on paljon tehtäviä liittyen liikkumisrajoitteiden noudattamisen valvontaan ja kaikissa maissa valitettavasti on havaittavissa se, että kotihälytystehtävien määrät ovat lisääntyneet ja alkoholin kulutus lisääntynyt ja siitä me kaikki olimme huolissamme, että miltä esimerkiksi tilanne pääsi sen pitkien pyhien aikana, minkälaiseksi se muodostuu.